on vaan... Oh my god. Mä oon menossa kohta nukkumaan, mutta ennen kuin mä menen nukkuu, avataan tää jättimäinen paketti, jonka mä sain Breakcokolta. Mä en usko, että nää kaikki on vaan mulle. Oh my gosh. Mä aloitan eka näistä ei-ihonhoitotuotteista, koska ne on ne, jotka on tässä päällä. Mä sain tällaiset korvaläpät. Tää on varmaan sitten tosi hyvä talvelle. Momorei tyypän. So cute. Mutta tää on ihan sikasöpö. Tällainen pinkki penaali. Tuun ehkä käyttää tätä enemmänkin meikkipussia. 2 settiä tarroja. Tosi söpöi. Hiuspinnejä. Tällainen pieni harja. Tää on niin söpö. Tää näyttää sellaiselta niinku lasten harjalta. Ponnareita. Tässä tulee myös mukana tällainen kortti. Koodilla CocoLove sä saat 5% alennuksen sun tilauksesta. Seuraavaksi avataan nyt ne kosmetiikkatuotteet, jotka mulle lähetettiin. 3 Some by Me kasvomaskia. Tässä on Jyöniasin, glutatione ja retinol kasvomaski. Nungyusin toner pad. Näitä mä oon nähnyt ihan sikana kosmetiikkakaupoissa, mutta mä en oo koskaan kokeillut niitä, niin nyt mä voin vihdoin kokeilla tällaista toner padia. Ja täältä se toner pad näyttää. Ja tästä mä oon kyllä niin iloinen. Ne lähetti mulle Dr. Althean 147 kriimin ja tää on saanut niin paljon hypeä somessa. Toivottavasti tää toimii mullakin. Round Lab Doctor Eye Cream. Round Labin aurinkorasvaa. Tää on myös Nungyusin brändiltä niiden Easy Peasy Cleansing Oil. Täältä se näyttää. Ja sitten D. Alban First Spray Serum. Ja siis kuulemma Jungkook on käyttänyt tätä D. Alban First Spray serumia. Tän pitäisi olla niinku glass skin in a bottle. Sitten mulle lähetettiin 2 meikkituotetta. Romanding Melting Balm. Ja sit vielä Juicy Pang Blusher. Kiitos valtavasti Breakcokolle kaikista näistä tuotteista. Moikka!